Meillä preparaatio-ohjelmassa tänään onkin kala tieteelliseltä nimeltään fisu. Ja tämähän on ihan selvästi ahven, meidän loistokas kalamme täällä tänään. Valitettavasti niin olen joutunut tämän kalan hankkimaan kalakaupasta. Ja siellä kun kalastajat sitten toimittavat raaka-aineita kauppaan, niin ne katkaisee kalalta aina täältä tämän kaulan ja siinä yhteydessä myöskin sydän tavallisesti sitten katoaa. Ja niin tässäkin on käynyt, että sieltä on sydän hävinnyt. Hyvin voidaan kuitenkin havaita, että kaloilla on sydän kurkussa. Se on tuolla hyvin lähellä kiduksia. Tänne on jäänyt bulbus arteriosus, eli valtimokeko, sydämen keulan puolella. Siellä on aina semmoinen valkoinen jännä pullistuma kaloilla. Se on aortan alkukohta. Ja nythän kaloilla täällä vatsan puolella on yksi ainoa aortta, pariton vatsa-aortta, josta sitten molemmille puolille kiduksiin haarautuu kiduskaaret. Ja sitten taas tuolla niskan puolella se hapettunut veri palaa parillisia selkävaltimoita pitkin tänne niskan seudulle, missä se sitten yhtyy yhdeksi selkävaltimoksi, selkäaortaksi, joka kuljettaa sitten verta tuonne sisäelimille. Periaate on sama kuin meilläkin, mutta noita aortan kaaria kaloilla on ihan hirveän paljon. Sydän sijaitsee siis kurkussa ja se näkyy muun muassa siinä, että kalojen ruumiin ontelokalvo muodostaa tuohon sydämen ja vatsaontelon väliin kalvoseinämän, josta käytetään nimitystä valepalleja. Ja tässä nyt näkyykin tuo valepalle ja tämä hopean valkoinen kalvo. Se on ruumiin ontelokalvo, joka tekee tähän väliseinämän ja sydän on sen keulan puolella. Sillä on siinä oma ruumiin ontelokalvosta muodostunut sydänpussi. Mutta tässä on niin sanottu valepallea. Se on valepallea, koska palleahan on ainoastaan nisäkkäille ominainen rakenne. Ja meillä pallea on tuossa alimpien kylkiluiden kohdalla. Siihen sitten muodostuu lihaskudosta. Mutta kun tämä on hyvin samanoloinen, niin sitä kutsutaan sillä nimellä. No tämä kala on nyt pyydystetty maaliskuun alussa. Ja täällä näkyy, että nyt on kutuahvenesta kysymys. Tämä on naaras. Tällä on valtavasti täällä mätiä, siis munasoluja, odottamassa, että kun jäät lähtee, niin heti mennään kutemaan. Kaikkein isokokoisin sisäelin muilta osin on heti tässä valepallean alla oleva maksa. Tässä näkyy maksaliuskoja, tällä on kivasti. Mahalaukku muodostaa tähän pussukan, eli ruokatorvi täältä tuo sapuskaa mahalaukkuun tuo pussi tuossa. Ja tämä on selvästi jossain määrin ruokailut lähtönsä hetkellä. Mahalaukku on siis pussi, josta sitten mahan portti suuntautuu täältä suolistoon. Ja tämä suoliston ensimmäinen mutka tässä näin, niin on sitten pohjukaissuoli. Kaloilla ei ole erikseen ohutsuolta ja paksusuolta, mutta pohjukaissuoli voidaan tässä erottaa. Siitä se sitten tuonne suuntautuu toi suoli kohti peräaukkoa. Ja kaloilla peräaukko on näistä poistoaukoista tämä etupuoleinen. Sitten toi taaempi on virtsarakosta tuleva virtsaputki, jonka kautta virtsa maailmaan vapautuu. Mutta sitten myöskin noi sukupuolisolut, eli munasolut, eli mäti. Ja sitten maiti, eli siittiösolut, niin uroskalalta. Täällä meneekin aurinko näköjään pilveen. Mä otan nyt tämän munasoluja sisältävän pussin täältä pois. Munarauhanen siis tuottaa munasoluja. Se on parillinen elin. Tuossa voi nähdäkin, että tuossa menee tuollainen keskilinja. Oikeanpuoleinen ja vasemmanpuoleinen. Munarauhanen on tuottanut nämä munasolut. Ja kun tämä otetaan pois, niin täältä löytyy ilmarakko. Sehän on se rakenne kaloissa, jonka avulla uintisyvyyttä sitten voi säädellä.
No nyt tämä ilmarakko on oikeasti tämän ruumiinjohtolokalvon ja selkärangan välissä. Se on tuolla ruumiinjohtolokalvon ulkopuolella. Se on niin sanotusti retroperitoneaalisesti sijoittuva kalvopussi. Retrohan on takana ja peritoneum on ruumiinjohtolokalvo. Eli kaikki tämä hopeenvärinen tässä on ruumiinjohtolokalvoa täällä vatsaontelon seinämässä ja sen selkäpuolella retroperitoneaalisesti on ilmarakko. Uimarakkohan alkujaan syntyy ruoansulatuskanavan pullistumana ja kaloilla se työntyy ruoansulatuskanavan alkupäästä sitten selkäpuolelle tosiaan retroperitoneaalisesti. Se on homologinen elin maaselkärankaisten keuhkojen kanssa ja keuhkot ovat uimarakosta sitten evoluution aikana kehittyneet. On myös käynyt päinvastoin, että kaloista, keuhkokaloista on tuolla evoluution aikana uudelleen syntynyt kalamuotoja, joilla keuhkot ovatkin surkastuneet ilmarakoksi. Maaselkärankaisten keuhkot myöskin muodostuvat ruoansulatuskanavan pullistumana samantyylisesti, mutta meillä ne pullistumat suuntautuvat sitten vatsapuolelle muodostuen keuhkoiksi. Ahvenella on myöskin umpisuoli, perna. Tässä heti mahalaukun, se on näköjään mahalaukun jälkeen heti tässä suolen varrella toi tummanpunainen kapea pitkä elin tuolla. Se ei nyt ole tämän kokoisella ahvenella tietenkään pitkä, mutta pitkänomainen perna on siellä. Sappirakko, sekin on tuossa näköjään tuo vihreä maksan alapuolella, alapinnalla, ihan niin kuin meilläkin. Mutta muilta osin suoliston eri osia tältä ei voida erottaa. Nyt tässä näkyy tällaista epämääräistä, vähän niin kuin olisi rasvakudosta, ja varmaan osittain sitä onkin, mutta tämä on nyt kalojen haima. Haima ei ole erillisenä yksittäisenä elimenä, vaan se on tällainen hajasijoitettuna tänne koko ruoansulatuskanavan varrelle tällaisena epämääräisenä solukkona. Kun ilmarakko puhkaistaan, niin sieltä takaa sitten löytyy tuolta selkärangan vierestä asia, jota ei välttämättä tule niin kovin usein ajatelleeksi, mutta kaikki me kalamiehet tiedetään, että tuollahan on tuommoinen vähän niin kuin olisi verihyytymä tässä selkärangan molemmin puolin. Mä vähän vielä avaan niin näkyy pikkasen paremmin. Täällä tällaista verihyytymältä näyttävää kudosta tässä selkärangan molemmin puolin. Tämä on tärkeää kalaa peratessa, että se sieltä sitten loppupeleissä peukalon kynnällä rapsutetaan pois ja kala pestään. Tämä on nimittäin kalan munuainen. Ja ihan niin kuin meilläkin, niin se on parillinen molemmin puolin selkärankaa, mutta siis hyvin tällainen alkeellinen. Vatsaontelon loppupäässä niin tästä kummastakin munuaisesta tuleva virtsan johdin yhtyy sitten yhdeksi virtsan johtimeksi, joka päätyy virtsarakkoon. Mutta virtsarakkoa tässä nyt ei tällä kaverilla täältä oikein pysty niinku erottamaan. Vielä tästä kalan suuranatomiasta voisi vähän mainita, että nyt kaloilla rintaevät ovat täysin homologiset maaselkärankaisten eturaajojen kanssa ja sitten vatsaevät on taas homologiset meidän takaraajojen kanssa. Ja vaikkapa alkion kehityksen aikana ne väkevyysasteikkoaineet, joiden avulla jokainen solu kehittyvässä raajasilmussa tietää, miksi sen pitää erilaistua, niin ne viestiaineet ovat ihan samoja täällä kalojen evissä kuin mitä meillä korkeammillakin selkärankaisilla. Kaloilla ei ole kauhean tarkkaa, mihin kohtaan takaraajat ja eturaajat sijoittuu. Ja niin onkin, että vaikkapa turskakaloilla, niin niillä nämä takaraajat itse asiassa muljahtaneetkin eturaajojen etupuolelle. Eli vatsaevät ovat rintaevien etupuolella turskalla. Että aika mainio. Jos haukea perkaat, niin huomaat, että no vatsaevät on ihan järkevästi täällä kohtuullisen takana vartalossa. Mutta eipä niillä niin kauheasti tässä väliä ole. Ahvenhan on tällainen kyrmyniska. Ja sitten se on kova pala purtavaksi, kun sillä on tämä purjemainen selkäevä niin kuin jollain pelykosauruksella tuolla mesotsoisella maailmankaudella. Minullapa sattuu olemaan täällä tänään lohta myös ihan ruokana. Ja tässä näkyykin hyvin tässä lohifileessä, että
kalan lihaksisto on selvästi tällainen jaokkeellinen. Tämä näkyy ihan selvästi näiden lihasjaokkeiden rajakohdat. Se muistuttaa siis vähän niin kuin kastematoa tai sitten erehdyttävästi meidän jumppamaikkaamme Esan sixpackit, niin tuossahan ne ovat nyt sitten pienoiskoossa. Tässä näitä päkkejä on vähän enemmänkin kuin six. Tässäpä tärkeimmät tällä kertaa.